Meidän turvallisuuden tunnetta on viimeisten vuosien aikana kolhittu. Elämme epävakaata ja epävarmaa aikaa. Viimeisenkin on aika myöntää. Utopiaa ei ole olemassa. Nyt tarvitaan arvoja ja periaatteita, joilla on vastattu todellisiin haasteisiin ja luotu toivoa paremmasta. Aatetta, jonka johdolla Eurooppa nousi maailmansotien jälkeen kuilun partaalta kukoistukseen. Nyt tarvitaan työtä pelkäämättömiä suunnannäyttäjiä, sillan rakentajia, johtajia, jotka luovat tulevaisuutta, johon voimme uskoa ja jossa näkyy toivoa. Nyt on aika rakentaa Eurooppaa, jossa on turvallista asua, elää, opiskella ja tehdä työtä. Eurooppaa, joka on sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävä ja menestyvä. Eurooppaa, joka muistaa arvonsa ja periaatteensa sekä noudattaa yhdessä sovittua. Ja Eurooppaa, jossa Suomen ääni kuuluu kirkkaana ja näkyy päätöksissä. Valitse siksi järjen ääni ja äänestä terää Euroopan parlamenttiin.